No tää alkoi siitä, kun Laura, siis tämä teidän kirjastopäällikkö, muisteli sitä, kun pieninä tyttöinä tehtiin Katarinan synttäreille yllätyskakku. Ja kutsuttiin muistaakseni, oliko Kaarina ja meitä oli 4. Ja tahallaan sitten tehtiin semmoinen kakku, mikä oli täys pippuria. No niin. Sitten palautui mieleen seuraava tämmöinen leipomo-tuotannollinen kokemus elämästä, kun yhdelle poikaystävälle tarjoilin persikan tuommoista sitä lientä, mitä siinä säilyketölkissä on. Ja väitin, että se on viinaa. Ja se imbesilipoika, se joi sen ja se alkoi sen jälkeen vähän niin kuin heilua ja silleen niin kuin, se oli olevinaan niin kuin oikeasti humalassa. Sitten tuli mieleen, kun ihan aikuisena oikeasti, meillä oli kylässä yksi ukkeli, jolla oli tapana olla hirveän pihi ja ahne. Mua ärsytti se. Ja mä laitoin sille tosi hienon smörrebrödin, mihin tuli salaatteja, kurkkuja, tomaatteja ja kaikkea. Ja tuolta pilailupuodista ostettu semmonen kumijuusto. Ja sitten minulla oli siellä sivulautasella vielä pilailupuodin bebeleivos odottamassa vuoroaan. No niinpä sitten menin jo viemään sitä bebeleivosta ja kysyin, maistuiko se voileipä. Joo, mutta se juusto oli vähän kovaa. Eli se oli syönyt sen. Sitten se setä siitä vähän hermostui ja piti soittaa heti välittömästi koko tuttavapiirin kaikille sairaanhoitoalan ihmisille, että miten sen sedän nyt käy. Niin näin ollen sitten oletan, että tämän loppuelämäni minä teen täällä kahvilla Taikalampun keittiössä katumusharjoituksia ja koitan tehdä ihmisille ihan oikeita pullia ja kakkuja ja juomia. Ja niissä ei saa enää olla mitään vääriä ainesosia.